Suomi, terve, Kaliporinaa. Nyt on tämmönen Saimaa Brewingin kaitolager testissä. 4,5% ihan maitokaupasta tämän ostin. Maksoo noin 3 euroa, muistaakseni vähän reilu. Saimalla on ollut aika hyviä aina nämä oluet, niin jospa tämäkin olisi onnistunut. Ja sitten myös Saimalla on erittäin hyvin nämä merkinnät tästä tuotteista tässä tölkissä aina. Palataanpa niihin kohta, kunhan mä kaen tämän tähän tuoppiin. Eli hieno tölkki. Pitkä tarina. Tiesitkö, että Brewers Organic Sinetin alta löydettiin kaikkein vastuullisimmat oluet? Näiden oluen perustana on täysin uniikki Saimaa Eco Mallas, jonka voit jäljittää aina Oravalan kylään 15 sukupolven viljelijän Tommin kyntämälle ohrapellolle. Nyt käsissä se on gluteeniton kaitolager, kullankeltainen illan virkistäjä, jonka kevyt maltaisuus yhdessä saas ja jalohumalan hennon vivahteekkaakuurin kanssa luovat viettelevän raikkaan ja puhtaan kokonaisuuden. Sinertävän Saimaan rannalla luo mikkeliläinen pienpanimo maailman puhtaimpia makuelämyksiä uusiutuvalla ekoenergialla. Näissä kultaisissa kuplissa on muistutus luonnon elinvoimasta ja makupaikallisten peltojen maltaista. Nämä ovat juomia, joihin voi rakastua hyvällä omallatunnolla. No joo, ei mulla kyllä koskaan huono omallatunto ole Kalionista ollut ja vielä vähemmän mistä, että se olisi jotenkin niin epäekologista toimintaa, mutta miten vaan. Ehkä jollakin morkkis vähän helpottaa, kun tuommoista lukkee. Ja maltat on niin se Saimaa Eko, niin sanottiin, Pilsner ja Münich. Ja Color on tuolta toista päästä, eli vaalea. Ja sitten siinä sanotaan tuo bitterness on kans hyvin niin tuosta miedosta päästä, eli ei ole kovin hapaan tai katkero. Ja sopii kalaa, kanaa, makkarat, tapas pizzan kanssa. Jänne juttu, että se on englanniksi tuo food pairing, mutta nuo tuotteet on itse suomeksi. Joo. Ei muuta kuin sitten maistaa. Joo, tämä on kyllä on hyvä, niinku ja varsinkin tällä niinku vertaa moniin muihin laagereihin, niin tässä on kuitenkin semmoinen mukava tommonen katkeroisuus kuitenkin, jos verrattuna vaikka ihan normaali pulkki olueen. Ja mitäs muuta sitä voisi sanoa? Raikas on kyllä hyvin onnistunut tasapainoinen kokonaisuus. Kyllä ne Saimaan pojat taas onnistu. Peukku nousi. Morjens.